Onpa hieno sää ulkoilla metsikössä. Leo! Leo, oletko kotona? Leo! Leo! Hän ei ole kotona. Odottelen. Onpa täällä jännää. Niin paljon maalia. En jaksaisi odottaa. Täytyy kaasutella. Menisikö vieläkin lujempaa? Ei ole tilaa. Oi, oi, oi. Mitä olen tehnyt? Täytyy kai siivota. Sotkin itsenikin. Oi, unohdin sulkea oven. Mitäs täällä on tapahtunut? Oh-oh. Minun maalini. Leo, se oli minä. Halusin siivota, mutta en osannut. Keksitäänpä jotain. Yleensä seinille maalaaminen on huono idea, mutta jos emme voi pestä maalia pois, niin maalaamme kauniita maalauksia. Mahtavaa! Leo, onko pensseleitä? Joo, minä tuonne. Käytän punaista. Ja minä maalaan sinisellä. Numeroni on 95 ja tämä on vitonen. Tuo on 9. Leo, katso, eikö olekin kaunista? Kyllä, osaat numerot tosi hyvin. Katso, mitä minä tein. Anna kun arvaan. Se on etana. Aivan oikein. Ja lintu. Oi, punaista on vielä jäljellä. Minäkin tein lintuja. Mitäs me vihreällä? Maalaan muotoja. Tästä tulee kolmio. Ja väritetään. Tästä tulee neliö. Ja väritetään. Leo, katso! Maalasin ympyrän.
siitä taisi tulla melkoisen hieno. Joo, sitten siivotaan. Valmista. Täällä myös. McQueen, ole ensi kerralla varovaisempi. No niinpä, minun pitäisi ajaa vain ulkona.